Saatana! Perkeleen perkele! Kyrkka! Tiedätkö sä mitä toi jatkaa? Se katso mua silleen. Sillä oli pedon katse! Se oli pedon katse! Töpötään se! Kato mitä paskaa se yritti myydä. Mitä tässä? Heitä sen vitun maski sinne, ei, niin mutta... Vittu heitä! Vittu, sä sitä... Voi vittu! Satana, perkele, se oli hyvä seisun maski. No, vittu, kun sä sillä teet, satana? No, se on hyvä seisun. No ei sitä. Satana, saatiin ainakin päästiin eroon tosta paskasta. Porukoilla me ei kerrota mitään. Okei. Mennään katsoa joku filmi vai? Sulla sitä toksikana ei ole. Ei ole! Se on kuulemma vähän hyvä filmi. Paska! Hei! No ei se oo se! Vittu! Tää on... Tää ei oo Toxic 3. Tää on balettikurssin osa 500. No katsotaan. Hei! Tää on oikeesti vähän... Mä en oo joskus pienen nähnyt, että oli muusta vähän hyvä filmi. Se on ihan paska! Katso vaikka... Hei! Hei! Entäs tää Maximum Overdrive? Onks tää mitenkään? No, se on ihan hyvä.
Mutta hei, hei, hei. Onks sulla niitä, mitä Bloodshowta? Se on kuulemma hervantalaisten oma tekemään snaffiin. Onks sulla niitä? Ei joo, mä oon kuullut kans jotain tollasta. Mä katsotaan tää maksimoi. Mitä helvetti? Onko tuolla ovi auki? Mitä? Mun paita! Takas ei kun se meni kuntaklubille, ampuneet jumppaavat muun muassa. Niin, vähän tauon. Joo. Vähän hyvä. Ne on paska mun mielestä. Tuo oli musta aika hyvä. Se oli ihan pirsis. Nähty. Hei! Down of the day. Tää on ihan hyvä. Katsotaan. Hei, ei Sofia alkan. Puhu mitä on? No se on mitä raakaa. Puhu mitä on? Hei. Hei. Näin. Hän on. Varmaan tappaa. Hei. Hän avu tonne. Niin on. Näin. No ne on sinisiä. Ne varmaan vähän haisis. No ei haista muuten niinkään. Vähän myös löykkätä toi. Varmaan 20 vuotta on kuollut. Näistä. Vähän hajusta. Hajusta, niin. Niitä voisi vähän löykkätä. Hajua. Kellari. Myös näissä on kellari. Ota vähän hyvä. Miksi se miehkä tapettiin kellariin? Se miehkä. Se voi vähän ruuta haistaa. Yeah, meidän täytyy haudata tai jotain. Mettää. Vaikka puu. Mä sanoin sulle, että se pitäisi heti polttaa. No et sä mitään ole sanon. Varmaan sanon. Mä ehdotin sitä jammun krematori. Mitä? No. Siis ei me virvellä sitä tapetta. No ei. Oletko me muuten kännissä? Saatto olla. Se on tänään aamulla. Mä alas krapulaa. No onko siellä mitään merkittää? Vittu toi saatana homo. Vittu, se on varmaan vienyt meidän ruumiin. Mä tunnen toi, toi on se nekrofiilinipa. Se yleensäkin tekee kaikkia murhatuille ihmisille. Se vie ne kotinsa hässistä. Se on varmaan tullut takaisin tänne ja tehnyt itsemurhan. Se on... Ei, mä en tiedä. No. Se varmaan sillä. Se ruumis, se veli on hakenut sen saatanan ruumiin tosta. Vittu, eikä on jättänyt sitä tonne. Sitten, saatana. Joku on tullut liukastunut tohon ja kirves tippunut katosta maahan. Se on ihan saletti. Saatana homo. Vittu. Niin varmaan on. Saatana. Niin. Niin. Hei. Mut sitten, semmonen vaihtoehto. Se kommunistinen veljeskunta on tappattu. Ja vienyt sen ruumiin, sen yhden äijän häihin. Niin on just semmoten toimintatavat, mä oon lukenut kirjoista. Niin vittu, paska saatana. Sitten on nekrofiili niipa. Vittu saatana. Vittu saatana. Mutta toisaalta voi olla sillaankin, että se ruumis ei ole ollut kuollut, vaan se on tappanut ton miehen, kun se on tullut kattoo, ja sitten se on lähtenyt itse karkuun jonnekin tonne. Tää on ihan mahdollista ja kuulostaakin hyvältä kauhufilmin kässäriltä. Saatana. No mitä me tehdään tuolla ruumiilla? Antaa olla. Selvä. Joo. Kuinka se loppuu? Parhaat, Jeesus, sanotaan. Katsotaan jo. No mä en enää. Okei.
Mä katson tän vielä uudestaan. Okei, hyvä yötä meni. Jeppu, satana nepotta muuten, perkele! Me nettot! Me nukuttiin pommi, meidän olisi pitänyt tunti sitten jo hakea niitä teurasjätteitä sitä lihapujilta, perkele. Kello on jo 12, meidän piti olla 19 siellä. Vittu, me mennään sit! Nouse nyt satana, perkele. Vittu, satan perse, vittu! Paska! Tuu se sinne! Okay. Mä ihan vittu vetää letin kuntoon, saatana. Okei, tuu sinne. Tuosta mä otaisin tietenkin hakea sitä ruumi sieltä kellarista. Tee siitä. Hei, hei. Vittu. Mennään kostaa sille satana kusipää vittu! Satana! Satana! Vittu, mä olisin ollut tappaa ton äijä satana! Tapo miehet! Mitä ensin? Satana, perkele! Vittu! Okei, tarvitaan rahaa! Mennään nähtään vitun pankki, satana! Mutta ensin kun me... Ensin kun pitää mennä ryöstään pankkiin, niin varo mitä ensin saa. Vittu, asiina! Just, asiina! Mutta mistä menee sitä saadaan? Sulla on mitään. Eikö sulla ole? Ei. Hei, minä hakeen Paavet. Se on ollut. Ne. Se kuulemma sai verraisia kalasnikoveja. Mennään. Jes, kalasnikoveja. Te olette vielä mulle velkaa niistä entisistä aseista. Tuokaa rahat heti, niin saatte niin uusitkin. No okei, me voidaan tuoda rahaa. Joo no, joo. Mutta me täytyy ryöstää pankkiin. Ryöstäkää vaikka joku mummo eka. Vittu, täällä on mitäs? Tyhjät taskut, vittu sä!
perseessä! Tää helvettiä! Pirta! Mitä vittua tää tässä näkö? Vittu on se sama mies mikä me tapettiin eilen. Joku varmaan yrittää kostaa meille. Vittu! Mitä me nyt tehdään? En mä tee, aah! Mitä tuo? Tappu empu! Se auto, tappu! Sillä on ase, se ampu! Miten se ampui? Tukka te pia! Vittu, satana ryssä, vittu! Perustelun mä puhun vaikka sambon kieltä en... Tynreavitse sambo! Tynreavitse makna, jaa! Mitä? Vittu, perkele! Ammu!